puhuin siellä ruutien toisella puolella. Joo, meikä ne nyt on kummakoneessa, vaikka ne mä edellisellä kummakonilla ne sanoin, että ne, mä en välttämättä tuu tänne, kun tää on nyt ihan eri paikassa ja tossa niin loppu äsken ohjelma. Että sen vuoksi tästä nyt ei meinaa kuulla mitään, mutta mä tekstään ja kuten näkyy, mulla on Tsukasen tossi. Ja mut on tunnistettu jo 4 kertaa. On törmännyt myös yhteen Amaninkin. Terkkuja niille. Joo, mutta katsotaanpa vielä mitä muuta täältä löytyy. Saa muutakin materiaalia kuin vaan vokaloida tanssia. Moi moi!
siis on tärkeää, että ollaan samalla tasolla tiettyjen henkilöiden suhteen, niin haluaisin tietää kaikkien mielipiteen mysteerisistä, mahdollisesti hulluista tyypeistä, ketkä kutsuvat itseään tohtoriksi. Mitä tähän vastaa vaikka Pekka? No minähän en ole lääkäriä nähnyt pitkään aikaan. Tuolla avaruudessa sitä ei taida olla, mutta tuntuu siltä, että se ei ole mikään mukava kaveri. En taida tykätä. Mitä tähän vastaa se? Viimeksi kun mä tohtoria näin, niin se oli vähän mutatoitunut ja yritti tappaa mut. Niin en hyvällä ajattele nyt kyllä takuneelta. Mitä vastaa A? No, tohtoria äsken nähtiin varmaan, kun mun jalat meni juoksusta aika rikkinäiseksi. Mut en kyllä mitään hullua että ihan normaalia tohtoria. Sellaisia tuostaneita parantaa. Joo, minäkin kyllä pidän enemmän parantajista. Joo, nyt tos kummakuni eka päivä purkissa. Mä en nyt hirveästi tuolta sisältä ehtin missä vaiheessa kuvata, kun oli koko ajan meininkiä. Oli kerrankin hyvä valinta Kossin kannalta. Nimittäin mun Kossia kehottiin 7 kertaa. Tai tunnistettiin 7 kertaa siis. Ja oliko se 4 kertaa? No, en mä tiedä, oliko se 4 vai kuinka monta kehuttiin. No niin, tunnistettiin 4 kertaa, 7 ihan sama. Mut kuitenkin niin 2 kertaa sitten kehuttiin, tai se 3 kertaa taisi olla. Ja 1 kuvakin pyydettiin. Että jes, kerrankin oli hyvä valinta, mut tunnistettiin. Ja mä rupesin monen ammanye, tai ainakin 2. Terveiset teille. Oli kiva nähdä ja tavata. Joo, ja nyt niin mä seuraavaksi ajattelin niin odottaa kyytiä, koska täällä on erittäin märkä sää. Et täällä sataa tällä hetkellä. Että jos mä menisin konibussiin, mikä niin on ilmanen, mutta en mä tiedä käytännössä miten se oikeastaan toimii. Niin joo, kyllähän se on ilmanen, mutta loppupeleissä kun mä en yhtään tiedä minne se parkkeeraa, jos se parkkeeraa sama paikka, minne mä luulen sen parkkeeraan. Niin, sanottaisinko näin, että mä oisin paljon märeempi kuin nyt. Ja kyllä mä pääsin johonkin videonkin. Vaan kysyttiin vaan, sopii! Sitten me juteltiin se kuvaajan kanssa. Terkkuja sinullekin. Joo, ja nyt tuo laitetaan noin. Joo, mä olin katsomassa cosplay-deitinä. Tuossa viimeisten sanoin ohjelmassa, kun se oli ensin kossikisa ja sitten cosplay-deitti. Että oho. Eikö mun kaveri voitti? Relkussilla. Au. Mulla on pari mangaa tuolla mun repussa, joka mä ostin Kirppikseltä. Aika halvallakin hinnalla. Toiminkö niin Murmelille ajattelin hankkia, tai hankin niin sitä Murmelilla ei ollut. Ja mä lupasin, että mä hankin se, jos nyt mä löydän sen jostain. Ja sitten no mitäs mä sitten oon muuta tehnyt? Kävellyt siellä sun täällä ja on kyllä positiivisia ja negatiivisia asioita nyt tästä uudesta paikasta. Positiiviset puolet, täällä on paljon tilaa, mutta negatiiviset puolet, tänne on tosi vaikea niin löytää tonne itse paikalle sisälle. Kun täällä ei ollut mitään kylttejäkään. Et piti tää koko niin rakennus kiertää toiselle puolelle. Et pääs sinne oikeaan sisäänkäynnille. Että sitä mä mietin, että miksi niin osoite oli laitettu tähän, missä mä nyt seiso. Kun kuitenkin pääsisäänkäynti tuolla toisella puolella. Että sitä mä mietin, ja toinen miinuspuoli oli se, että niin tosi niinku vähän sekavasti, labyrinttimaisesti tää on. Että niinku tuolla niin pääsisäänkäynti, niin se on niin
tosi pitkän matkalla toi pääsali. Se on niinku tosi pitkän matkan varrella. Et siinä kestää niinku yli 5 minuuttia. Et siinä kestää jo 5 minuuttia, kun pääsee siihen, missä lukee toisen kerran nuol, missä päin on se pääsali. Et siinä lukee vielä seuraavat 5 minuuttia. Että mitenkäs siinä siitä vaan käveli. Ja mä voin kyllä sanoa, että mä olin todella järkevää, kun on mun meikit ollut levennyt pahasti. Niin. Mä olin sanomassa sitä, että mä oon tosi järkevä ollut. Mulla on eväät tuolla. Mä en ehtinyt missään vaiheessa syödä niitä. Että mulla on vähän nälkiksi. Mutta ei huomioon, että kello niin on varmaan nyt jo 6. Koska tästä kestää aikaa tonne toiseen päähänkin kävellä. Että nyt sitten mä ottelen kyytiä ja sitten kun pääsen kotiin, niin mä otan kossin päältä ja korjaan mun kossikenkien värejä taas. Niistä lähti palasia. Liis kestää siitä nyt edes tähän viikonloppuun. No, aika hyvin ne kesti. Mä en uskalla katsoa, minkä näköisiä ne on tällä hetkellä. Ehkä mä voin näyttää teille kuitenkin sen, miltä ne näyttää. Joo, ihan hyvältä näyttää näin. Mutta sitten tässä näyttää suhteet hyvältä. Mutta sitten tuolla. Minun kenkäparkani. Ne eivät voi hyvin. Oli kiva tapata uusia ihmisiä ja jutella heidän kanssaan. Mun hienot reaktiot, kunhan näkö jossain vastaamaan. Sitten mä irvasin halaa niitä. Ne hämmenti. Ainakin se ensimmäinen. Toinen oli silleen. Toinen puolesta oli my twins! Eli toisissaan minun kaksoseni! Sitten me pompittiin. Oli kiva pomppia kanssasi. Ja mä en muista, mainittiinko mä jo sitä osoittaa, että me pyydettiin videolle. En muista enää. Mulla on varmaan nälkä sen verran. Kun mä oon syönyt oikeesti 10 minuuttia yli 9. Tätä tapahtuma itse avajaista alkoi vasta 11. Mun oli tarkoitus tulla tänne avajaisiin, mutta sitten aikataulu häpenehti mulle. Kun mä en oo 2 vuosina kossannut Tsukasaa, niin mulla ei ollut yhtään muistakuvaa, minkälaiset meikit Tsukasalla on. Ja kuten näkyy, on vähän lövennyt. Mut aika hyvin mä silti sinetin paikan muistan, mutta ei siinä enää paljon ollut sitäkään jälkeä näkynyt. Mutta joo. Huomenna sitten vielä uudestaan. Jospa silloinkin törmää Amaniin. Vai pitääkö sana häläköihin? Mutta sokasokkoilella Amanie! Että chill. Mut nähdäänpä huomisessa videossa. Moi moi!